Itse asiassa me voitaisiin pelata kyllä vielä toinen erä maagilla. Mä haluan nähdä, että onko mä oikeasti niin huono kuin mitä mä oletan silleen. Otetaan tuolta noin maagi. Tuonne Ranked-peleihin ei olisi kyllä tämmöisellä pakalla ehkä ihan heti asiaa, mutta kasuaalissa saattaa tapahtua melkein mitä vaan, joten never say never. Ja se valmis pelivideotiedosto vei tyyli jo 130 megaa, niin en mä oikein nähnyt mitään järkeä siinä, että uploadaisi vaan yhden. Koska ei se nyt varmaan haittaa ihmisiä. Versus Garrosh. Jos nimittäin ei maistu nää... You asked for it. Ei maistu nää pelien kattomisvideot, niin kyllähän sitä sit voi aina skippailla, että odotella järkevämpää sisältöä. Nyt alkaa taas vähän tökkien ja mulla on Warriori vastassa. Mutta mitä tahansa voi tapahtua, joten eiköhän lähdetä katsomaan seuraavaa kierrosta. Tosiaan Warriorit on siitä vähän nihkeitä, että he saa kasvatettua armoria todella nopeasti. Eikö se nyt näytä sitä erikoiskykyä? Niin tostakin saa kahelman avaa lisää armoria. Saattaa jopa tehdäkin se, ellei se summa. Toihan on todella hyvä. Pystyy hyökkää kuitenkin kahdesti. Miten mä kyllä rupeen uhrailemaan vielä siihen mitään. Mutta pistetään se nyt kuitenkin päiviltä samalla kun odotellaan parempia aikoja. Ei nyt oikein starttaa tää pakka. On mulla niitä 1/1 ja yhden maan kortteakin, mutta niitä ei nyt just oo näköpiirissä. Voi olla, että seuraavalla kierroksella mä rupeen vetelee jo lisää kortteja, jos tää jatkuu näin paljon. Koska 3 manaa saa jo aika merkittäviä juttuja pöytään, niin se rupeaa vähän ikävältä näyttämään. No. Mä jään odottelemaan. Mä oon pari peliä pelannut silleen, että mä en malttanut mieltäni, joten sit tuli kyllä aika lujaa turpaan, niin katsotaan nyt vielä vähän aikaa. Se mua vaan huolestuttaa, kun mulla ei ole lammaskortteja nyt yhtään, niin toi on helvetin hyvä kortti. 5 armoria, eli 35 lifea käytännössä nyt ja vedä kortti. No mut lammaskortti tuli, niin nyt mä en ole enää niin masentunut, niin lähdetään purkaa tilannetta vaikka ötökällä ja tehdään särösen alttiin. Seuraavalla kierroksella on ehkä pakko pelata tai vetää kortteja. Tai no en tiedä, ehkä pitää vaan vahvistaa tätä ötökkärintamaa sen mitä kykenee. Sieltä vaan voi tulla jo tällä kierroksella jotain kohtalaisen isoa, niin mä vähän huolestuttaa tää tilanne. For the crusade! Divine Shield-ominaisuus tarkoittaa siis sitä, että ensimmäinen damage, mikä tohon ötökkään tulee, niin se ignoroidaan. Eli periaatteessa mun pitäisi raapasta sitä ensin tulipallolla, ennen kuin mä pystyisin sen siihen käymään käsiksi. Ja voi olla, että mä niin tulen tekemään, mutta katsotaan muuta siellä. Helvetin hyvä kortti, mutta ehkä vähän väärällä hetkellä pelattu. Koska se antaa sen +2. Mitäs sieltä nyt vielä vedetään? Okei. Okay. Tässä vaiheessa mä rupean pelaamaan mun ötökkäkontrollipeliä. Eli ensin otetaan Divine sieltä pois tuolta. Ja sen jälkeen heitetään 2 damakea kaikki virallisiin. Paitsi tietysti sankariin. Sitten käydään raapaseessa sen armoria. Ja annetaan vuorosilta. Toi saattaa vähän demoralisoida, mutta toisaalta sieltä voi tulla mitä tahansa tällä kierroksella, joten ei vielä juhlita. Varsinkin kun sillä on 2 panssaria. Niin joo, aivan. Loistavaa. En tiedä, olisinko pelannut sitä tohon vaiheeseen, mutta ihan miten voi. Sillä on nyt tommonen charge-mörkö tuolla noin.
Mä en tykkää siitä. Mua itse asiassa vähän kuumottaa. Ja toivon, että mä saan sen laitettua päivillä tällä tavalla. Tää pääsis hyökkäämään ensi kierroksella, mut sen sijaan mä taidan laajentaa vaihtoehtoja vielä tällä tavalla. Miksikään nämä videoidut pelit menee nyt näin nihkeästi? Yleensä pelit päättyy aika nopeasti. I hope you like my invention. Mut toisaalta eipä se olisi voinut tätä nopeammin tietysti päättyäkään. Koska me ollaan vasta 6.–7. manassa. Onks mulla taunttia? Ei oo. Hemmetin kallista. Hemmetin kallista. Mutta ensi kierroksella päästään ehkä avaamaan tätä peliä edes vähän enemmän. Koska olisi kiva päästä pelaamaan tää jonkun Charge-jätkän kanssa, mutta sellaisiahan mulla ei ole mitään. Mutta ensi kierroksella päästään tekemään jotain makea, niin se on ihan positiivista. Pelataan riippuen... No katsotaan mitä sieltä nyt tulee. Voi olla, että menee polymorphiksi, mutta voi olla, että joutuu lammastelemaan se, jos sieltä tulee jotain pelottavaa. Mutta ehkä ei se ole saanut sen pelottavia jätkiä vielä käteensä, koska olisi se varmaan loihtinut niitä jo tässä vaiheessa. Katsotaan makea neitsiin, okei. Odottaako sekin jotain isompaa ratkaisua sitten? Ei odottanut. Lisätään makea neitsiin. No, nyt on pakko sit kattoa, et mihin tää tästä eskaloituu. It's time for a little blood. Nyt ois ollut kyllä kiva taas olla jotain damage-kortteja. Koska nythän sieltä tuli täyslaitallinen. Mun on varmaan melkein pakko polymorfaa nyt. No en tiedä. Kyllä toi taunttijatakin kelpaa. Tazingo! Yeah. En haluaisi tehdä polymorfia väärällä hetkellä. Handle it! Tekisinkö damagea vai... Kyllä se on tällä kertaa näin. Saan kuitenkin siitä abilitystä sitten on jätkän pöytään. Katsotaan, miten se siitä eskaloi. Vähän rupeaa näyttää kyllä taas altavastaajan hommilta, mutta... aika mielenkiintoinen. No ei voi kuolla, vaikka ne tekis mitä. Sen takia olisikin todella makeeta, jos mulla olisi nyt se deal one damage to all enemy minions, niin... Se maistuisi kyllä niin hyvältä tuossa vaiheessa. Mutta Petrillä on vain yksi lammaskortti. Nyt se rupeaa purkaa sitä sumaa. Vaan se joutuu käyttämään siihen jopa 3. Ja sit vielä 4. Ihan hyvin pelattu. No se on tosi vähän nyt piikitelty noit sen jäbiä, mutta se on sitten ensi kertaa. Elikkästä. Mä pystyisin... Ei mun tarvii oikeestaan. Itse kun on vaikea ajatella. Tätä mä just tarkoitan. No. Ei helvetti. Toi nyt on päivän selvä liike. I've got a huge guy. Ja sitten vielä... Varmaan
Hit it very hard. Olkoot nyt tällä kertaa. Job's done. Mut mikä tärkeintä, niin en tuhlannu mun lammaskorttiani. Vähän ollaan kyllä altavastaajan asemassa, mutta... ei voi tietää. Se halus putsata pelikoita, ja ehkä se tuo nyt jotain isoa. No, ei, ei periaatteessa mitään kauhean. Sieltä varmaan tulee jotain boostia. No nyt on tyhjä käsi kuitenkin, et en mä nyt tiedä, onks tää nyt niin paljon. Mä toivoisin, että tulis yks damage kaikkiin, mut ei tuu. Joten... no, katsotaan vielä toinen. Aijaa. Sehän maistui hyvältä. Jep. No eipä. Mutta kyllä silti näyttää vähän pahalta, kun kyllä sieltä kuitenkin tulee ökkäjä pöytään sit silleen suht hyvää tahtia. Miten voi olla näin nihkeitä nämä pelit, mitä mä aina yritän nauhoittaa? Ihan super nihkeitä. Lammaskortti saa edelleen odottaa. Mitäsköhän nyt pitää oikeasti siirtyä siihen peliin, että tehdään sekoitetaan. Mä en muuten kestä. Mä en uskalla uhrata tätä vielä. Siinä olisi kuitenkin spell damage plus yksi, mä saatan oikeasti tarvita sitä. Ja nyt mä en hyökänny. 10 damage ensi kierroksella, jos se ei saa neutralisoitumaan. Mulla on lammaskortti. Mulla on lammaskortti. Meitsi valaa kaiken uskoni lammaskorttiin. Olinpa. No joo, eiköhän tääkin rupee näyttää vähän tappiolta, ellei neutralisoi noitakin tästä. Ja mitään en pysty agrottelemaan tällä kierroksella. Joten... ruvetaas loitsimaan. Tää on prioriteetti. Ja tällä saa yhden tommosen kaikilta. Nyt mä joudun luopumaan mun loitsuja tästä. Ei sille voi mitään. Mun on pakko pyyhkiä pöytää vähän. Master of magic. Job's done. No aika ihme on, jos onnistun tästä vielä häviämään. Mut mitä tahansa voi tapahtua, pitää katsoa milloin mä sen lammaskortin pelän. Nyt tulee nimittäin isoa kamaa, eikö niin? Ei. Seitsemän manaa. Lord of the Arena vois tulla. Ei. Nyt rupee näyttää jännältä. Kerrankin näin. Aika painostavaa vääntöä, mutta nyt rupeaa näyttää ihan okolta, ellei sieltä tule jotain aivan käsittämätöntä. Mihin mä en ole ollenkaan varautunut. Ei riitä. Ei riitä, ei riitä. What does the future hold? Toi on pakko neutralisoida sillä tavalla, että mä en edes aio uhrata mun lammaskorttia siinä. Yeah.
pääsin... Niin, mä en ole ladderistäis ylöspäin, mutta tulipahan leveli kuitenkin. Ladderissähän mä ottaisin dunkkuun ihan jatkuvasti, niin se on vähän eri juttu. Kiitti, että katsoit.